Ja nyt on Larin hullunkurisen laulun aika. Siis aika, jolloin Lari laulaa meille hullunkurisen laulunsa. Niin eli kauan sitten mies, et unohtui kenties. Tuo tuntematon, vilpitön, niin tavallinen mies. Mut kaikkialta maasta tuotiin sairaatemikin. Luo tohtorin, kun tiedettiin, oli mies tuo taitavin. Kai laulataan nyt on pingviinille, kun se on pipe, aivan surkastuu. Jos laulan näin sinun pingviinille, niin kohta herää ja se voimistuu. Your lady, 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 your lady. On tohtori kai mennyt, nyt päästään sekaisin. On tässä penisiliinia sun lintusvaivoihin. Ei kukaan voinut selittää tai täysin ymmärtää, et kuinka mies tuo eläimet ain osas elvyttää. Toiset päätään raapi, toiset hiljaa tuijotti tuota outoa eläinten ystävää, joka alpeella jodlaili. Uutisia pingviinistä! Se polskuttaa taas! Kai laulataan sen kissallesi, nyt se on maso, kovin turvollaan. Suosittelen hoidoksi tuon polon, maitotilkka poistaa kisun pahan olon. Niin hyvin pyyhki vastaanotto, kunnes sattuikaan, et lisää liksaa apulainen ryhtyi vaatimaan. Sai tohtorin se pohtimaan ja päätään raapimaan. Hän sanoi, älä unta nää! Näin vastasi siihen alpeella jotlaava tohtori. Hyviä uutisia kisusta. Se voi hyvin. 6 pentua. 1 sai sun nimes. Kai laulataan sinun karhullesi. Ei oo sen hyvä nyt olla juu. Jos laulan näin sinun karhullesi, näin kyllä sitä olo helpottuu. Your lady, your lady, your lady. Niin, kyllä se siitä helpottuu. Jollei! Mitä nyt? Tässä laulussa nyt opetushan onkin melkoinen, että hoitajallekaan ne paljon liksaa järjestää. Toiset päätään raapi, toiset hiljaa tuijottiin. Tuota on